Niina on ilo. Kyllä. Vai Nina vai Niina? Kaikki käy Niina. Okei, Niina on ilo. Sisällöntuottaja ja kuvittaja. Joo, sillä nimellä mä oon nyt tehnyt jonkun parisen vuotta. Joo. En tiedä tarkalleen kuinka monta vuotta. Mutta... Käytätkö sun oikeita kokonimeä niin kuin noissa kokonaan vai ihan sillä Niina on ilo? No siis nythän mä oon tehnyt toisenkin kanavan, mutta se on ihan mun etunimi, sukunimi Nina Laitiala. Mutta sinne mä teen niin enkunkielistä sisältöä. Alkanut silleen vähäsen kokeilemaan, että jos kokeilisi tehdä enkkuu kanssa, mutta muuten se on nyt suomenkielisiä, niin Nina on ilo. Aivan. Joo. Sähän oot asunut nyt autossa. Joo. Ja 2 vuotta. 2 vuotta? Kyllä. 2 vuotta on asuttu tuommoisessa, minä ja mun kumppani Aaron, niin 2 vuotta sitten muutettiin Mercedes-Benz semmoiseen pakuun, josta oli tehty retkiauto. Ja sillä ollaan kierrelty Suomessa ei hirveästi yllättäen. Tai jotenkin silleen, että moni ajattelee, että kun asuu retkiautossa, että sillä kiertää koko ajan. Mutta oikeastaan niin se on lähinnä sitä, että sulla on nyt kotirenkaiden päällä, joo. Mutta sitten sä kuitenkin loppujen lopuksi viihdyt aika kauan siinä samassa paikassa, kun löytyy se hyvä spotti, missä mieluiten on tietenkin vettä. Luonnon vettä pääsee uimaan, puita, luontoa, kukkasia ja perhosia, niin kuin täällä Espanjassa nyt. Niin sit se jämähtää ja viihtyy ja ihailee sitä ympäristöä ja käy ulkona ja uimassa ja mitä muuta sitä tarvii. Jos löytyy hyvä spotti, niin sit siellä mielellään on. Niin vaikka asutaan autossa, niin silti ollaan niin kuin niissä paikallaan aika paljon, mutta isoin reissu nyt, mitä ollaan tehty, niin ajettiin Suomesta, Helsingistä, Espanjaan, etelään ja otettiin siitä lautta ja mentiin Kanarian saarille. Milloin lähditte nyt viimeksi sieltä Suomesta? Nyt tämä viimeisin reissu, millä tällä hetkellä on, niin lähdettiin kuukausi sitten. Mä en nyt osaa. Mä oon ihan lomassa, mä oon ihan kujalla kaikesta aikataulussa. Me ollaan täällä Espanjassa, manjana. Täällä on semmoinen rento meininki, ei enää muista mikä viikonpäivä on. Tänään taitaa olla lauantai, koska tänään on saunailta. Täällä Mias-saunalla, täällä siis Espanjassa on tämmöinen ihan sikasiisti mesta, mistä voi vuokraa itsellensä suomalaisen Harvian saunan. Niin täällä ollaan viettämässä lauantai-iltaa, mutta nyt ollaan oltu tällä kertaa iskän kanssa liikenteessä. Tultiin vähän. Oletteko te kaikki samassa autossa vai oliko teillä 2 autoa vai milleen? Meillä on puoliso ja... Me asutaan puolison kanssa ihan yhdessä autossa, joo, mutta se oli niinku viime reissu. Tällä hetkellä mun puoliso on Intiassa ja sitten mä olin lähdössä yksin reissuun, mutta sitten mun iska oli silleen, että hei mä voisin hyppää sun messiin. Ja nyt me ollaan iskän kanssa reissailtu kuukausi. Aika upeita, kyllä. Minkälaisia kuvitushommia teet sä aina niinku samantyyppisiä vai tilataanko sulta ja kerro vähän siitä? Joo, mä oon siis piirtänyt ihan lapsesta asti ja sitten joku 10 vuotta sitten mä löysin digitaalisen piirtämisen. Se tarkoittaa sitä, että mulla on tällä hetkellä semmoinen niin iPad, millä mä piirrän. Sitten mulla on se kynä siinä, piirtelen kuvia. Ja aika paljon on tullut tehty ihan niin kuin tilauksesta portretteja, lemmikistä kuvia, hääkuvia, siis lahjana yleensä, julisteita. Ja sitten ihan niin kuin web-grafiikkaa, verkkosivuille logoja, kaikkea tämmöistä Instagram-profiilikuvia, kaiken näköistä settiä. Eli monen tyyppisiä. Monen tyyppistä, joo. Mutta nyt viime aikoina mä oon yrittänyt vähän niinku löytää sitä omaa tyyliä, kun mä oon vähän niinku piirrellyt sitä sun tätä vähän eri tyyleillä, mutta nyt mä oon tullut siihen tulokseen, että kyllä se on oma tyyli jossain kohtaa löydettävänä ja nyt mä oon piirtänyt enimmäkseen just semmosia niinku omia kuvituksia omalla tyylillä. Ja sitten jos joku joskus tykkää mun tyylistä, niin sitten ne tilaa kans sen tyyppisiä kuvia, mikä on tosi kiva. Ja tänään mä saan ihan sikasiistin uutisen, koska mut valittiin jatkoon tohon Red Bullin järjestämään Doodle Art Scabaan, niin mä oon innoissani siitä. Oho. Onko siinä jotenkin joku, milloin onko se palkinto? Siinä on joku matka johonkin mä en sitten tiedä, mä vaan osallistuin siihen, kun mä näin sen netissä. Sähän tarvitset tässä matkoja vähän välillä matkustaa, eikö ole? Joo. Siinä on semmonen, mutta se tuntui tosi kivalta. Okei. Joo, koska mä muistan ala-asteella, kun mä osallistuin koulun sisällä niin kuin piirustuskilpailuun ja sitten mä voitin, tai sain jonkun kakkos sijan ala-asteella, niin se tuntui sikasiistiltä. Tää on vähän niin kuin semmoinen sama fiilis, mutta niin kuin aikuisiällä, niin tuntuu hauskalta. Okei.
Hienoa, toivotaan, että voitat. Paljon sä käytät siihen tuohon sun graafiseen työhön aikaa, niin kuin, voiko sitä sanoa mitenkään? Sulla on varmaan fiiliksen mukaan, voin kuvitella, mutta jos pitäisi sanoa, että viikossa tai päivässä, millainen? No, noita piirtokausia tulee vähän silleen ja tälleen, että joskus huvittaa piirtää enemmän ja joskus vähän vähemmän. Mutta jos mä mietin silleen, että kuinka paljon aikaa menee yhteen piirrokseen, niin se on siinä joku 4 tuntia sanoisin about. Ne mun kuvat on semmosia tosi värikkäitä, tosi yksinkertaisia, ehkä jonkun mielestä lapsenomaisia tai sopisi johonkin lasten kuvituskirjaan tai johonkin tämmöiseen, mutta se on sun tyyli. Mun niin kuin pahin painajainen on valkoiset sivut, niin pitää olla sivut aina väriä. Sä oot käynyt jonkun koulutuksen siihen saanut? Mä siis ihan samalla tavalla mun digitaalinen piirtäminen on alkanut ihan samalla tavalla kuin tää vanlifekin tai auton muuttaminen. Se alkoi sillä, että mä näin YouTubessa vaan videon aiheesta, sit mä kiinnostuin ja olin silleen, että mäkin haluan, miten, ja sit se niinku vaan lähti siitä rullaa eteenpäin. Mä näen jonkun asian ja sit mä oon silleen, että ui vitsi, siistii, että mäkin haluan tuota siisteyttä mun elämään ja siitä se niinku lähtee rullaa. Sit se ei koskaan niinku lopu se sen asian niinku himoitseminen. Joo. Aika hieno. Sä oot varmaan hyvä tuossa jollekin nuoremmellekin esikuvana tossa, että jos sä teet tollasia, uskallat tehdä tämmöisiä valintoja ja lähdet toteuttaa sitä, mitä sä haluat ja meet sitä kohti. Toivottavasti. Millainen sulla on, kun sä oot aika paljon isossa mittakaavassakin ehkä tommonen somepersona, etkö ookin? No, riippuu aina mihin vertaa tietenkin. Mihin vertaa. Paljon sulla TikTokissa on seuraajia? TikTokissa tällä hetkellä 140 000. 140 000, joo. Mikä se niinku Suomen mittakaavassa on niin? Mä en ole seurannut niin viimeaikaisia, mutta kyllä se on niinku ihan silleen mainittava numero, musta tuntuu. Et kyllä varmaan isoimmat on ne 500 000, mutta mä oon väärä henkilö, keltä kysyy näitä asioita. Mutta siellä on kuitenkin sitten paljon semmoisia pieniä lukuja varmaan siellä sitten. Joo, siellä on ihan laidasta laitaan, mutta aivan. Mun ymmärtääkseni ja tietääkseni mä taitan olla niin kuin vanlife-aiheessa niin isoin kanava Suomessa. Okei, aivan. Mites YouTuben puolella sitten, niin paljon siellä tulee seuraajia? No mulla on siellä seuraajia 45 000, mutta mä oon YouTuben puolella vähän silleen epäaktiivinen, mutta tällä hetkellä mulla on tuotannossa tää Iskä ja tytär autolla Afrikkaan -sarja tulossa. Vink vink, semmonen ihan sarja, oma sarja, niin katsotaan, jos se lähtisi kivasti tuolla YouTubessakin pyöriin, niin se voisi olla kova. Aivan. Kyllä. Ja miten sitten, käytätkö sä Facebookia sitten vielä vai mitä muita sulla on? No Facebook mulla on myös joku sivu mulla olemassa siellä, mutta mä oon niin hukassa sen Facebookin kanssa. Mulla taitaa mennä ehkä kaikki, jotka mulla on Instagramiin, ja pitäisi mennä Facebookiin. Mutta Instagramiin mä päivitän niinku ihan koko ajan. Se on mulle ollut niin pitkään jo se vakio some, että noi muut on vähän silleen sivussa. Mä kyllä päivitän niitä. Mutta tällä hetkellä, kun mä työstän tätä isompaa projektia, niin mä keskityn pelkästään tähän niinku dokumentointiin, vlogaamiseen, ja sitten saatan laittaa niinku kuvia Instagramiin ja storeja Instagramiin, mutta sitten kun mä oon saanut hommat niin sanotusti purkkiin, niin sitten alkaa noiden jaksojen julkaisu kaikille kanaville. Okei, joo. Onko sulla joku systeemi, että sä saat kaikille kanaville mahdollisimman niinku, tavallaan niinku samalla vaivalla? Kaikille ei saa varmaan ihan yhtä aikaa. Mä en ole vielä löytänyt semmoista kunnollista työkalua, mistä mä tykkäisin, että saisi niin kuin laitettua sinne ja se julkaisee mun puolesta. Mutta nekin kehittyy niin nopeasti, että varmaan löytyy semmoinen sitten siinä vaiheessa, kun julkaisu alkaa. Aivan, kyllä. Miten sä koet ton julkisuuden, niin kuin eilenkin kun käytiin sun kanssa ruokaostoksilla, niin siellä tää pikkupoika oli ihan ihmeessä, että olisikohan se ollut joku 10-ikäinen, mutta se ei yhtään uskaltanut lähestyä. Siis, että mä huomaan aika usein, että on niinku Suomessa enemmän tietenkin, että nuoret kyllä tunnistaa mut TikTokista ja sitten ne niinku on silleen kaupassa tai jossain nurkan takana ja se on tosi söpöä. Ja sitten kans se, että mikä mua ilahduttaa on se, että ne ei ole vaan niitä pikkusia lapsia, vaan nyt ihan kaikenikäiset. Mun mielestä myös mun sisältö on semmoista, että sopii niinku ihan sama minkä ikäinen sä oot ja haluankin, että se on semmoista, että ihan sama kuka, minkä ikäinen, mistä kotoisin, minkä pituinen tai minkä värinen, ihan sama. Niin, että se on niinku kaikille. Kuka tykkää seikkailusta ja lähtee. Mäkin seurasin sua vähän aikaa, kun sä lähdit liikkeelle ja tolleen. Kukapa nyt ei seikkailusta tykkäisi. Niin se on niinku
kaiken, niin kuin sinutkin tapasin, niin aivan. ihan kaiken näköisiä tyyppejä tulee. Ja tosi mukavaa ihmisiä ollut, kun sanoo, että on niin kuin ollut inspiraationa ja jotkut on niin kuin ostanut autonkin ja muuttanut itsekin pakettiautoon, niin se on aina tosi makeata. Joo, varmaan näistä sun juttuja joku kattonut, niin varmaan monikin on lähtenyt ihan ostanut auton ja lähtenyt. Eli onko saanut palautetta siitä, että onko ihan... Siis Instagramissa aina välillä mulle tulee kuva, että hei, kato minkä ostin tämmöisen auton. Ja, ja sitten tulee myös niitä kommentteja, että vitsi, isona mä haluan olla kuin sähtäjä, että mäkin haluan muuttaa autoon, niin se on tosi söpöä. Ja jotenkin silleen, että tosi miellyttävää ja myönteistä palautetta tulee kyllä. Varmaan. En ole hirveästi, ei tule mieleen mitään semmoisia ikäviä. Ei mitään ilkeitä. Ei aivan. Tosi myönteistä, joo. Profiili on tuon voin kiitos siitä kaikki. Joo. Hei, voiko sä mistään seurata, että millainen se ikärakenne niin kuin oikeastaan on? Kyllähän tuolla on noin statistiikat, mistä näkee, mutta nekään ei aina ole ihan tarkkoja. Mutta kyllä mulla on niin kuin suurin osa on nuoria aikuisia aika lailla, just semmoisia, jotka vähän hakee, että minkälaista elämää nyt haluaa tässä lähteä rakentamaan, niin sen tyyppistä. Aivan. Eli tämä on nyt sun tämmöinen toinen pidempi reissi. Miten kauan sä olit välillä Suomessa? Vai näinä aikoina? 2 vuoden aikana oikeastaan? Että... Näiden 2 isomman reissun välissä mä olin Suomessa 5,5 vuotta. Kauemmin kuin mitä mä olisin halunnut, mutta tuli muuttujia ja kumppani Aaron lähti Intiaan ja sitten iskä lähti yhtäkkiä mukaan ja piti korjata autoa ja no kyllä elämä tulee aina siihen väliin, mutta 5,5 vuotta olin siinä välissä Suomessa ja kyllä on kiva olla taas täällä. Okei, just aivan. Kyllä siis Suomen kesä on paras asia, mutta nyt kevättä on ihan mukava viettää täällä Espanjassa. Mites tuossa kun sä oot näitä sä oot niin kuin Euroopan maita sä oot käynyt, niin mitkä maat on sun mielestä kaikkein? Voiko sanoa, että missä tykkäät eniten, missä sä viihdyt parhaiten? No mulla on jäänyt tosi hyvä viba Sveitsistä ja La Gomerasta, se on siis Espanjan saari tai Kanarian saarien yksi saarista. Ne on tehnyt muuhun vaikutuksen. Aivan. Ja mitä sä tykkäät tämän Fuengirolan alueesta? No pakko sanoa, että mulla oli niinku Fuengirolasta vähän semmoinen niinku nihkeä alkusuhtautuminen, että miten ne kaikki suomalaiset on siellä jossain Fugessa. Ja sit mä olin vähän silleen niin nokka pystyssä, tulin tänne, että no mikä tää Fuge nyt muka on. Täällä on vaan kaikki eläkeläisiä, mutta nyt mä oon alkanut lämpeä. Tää on oikeastaan tosi mukavaa, että täällä on niinku suomalaisia ja niinku tää saunamestakin ja tässä on tää frisbeegolf-paikka. Ja täällähän jotain 140 eri kansallisuutta asuu, että tämähän on todella kansainvälinen paikka. Joo, että kyllä Enkulla pärjää tosi hyvin. Ja tosi niinku mukava, varsinkin tällä keväällä, kun kaikki alkaa vihertää, niin täällä on tosi nättiä ja kaunista. Ja mitä muuta sitä kaipaa? Nättiä ja kaunista. Joo, ei suomalaisia tarvitse pelätä. Ja sauna. Joo, aivan näytetään tuolla. Tuonne näytetään, että ollaan tuonne saunaan menossa kohta. Tää se on tuossa ton rakennuksen takana. Jaha, sieltä saunaporukkaa alkaa tulemaan. En tiedä, mutta jotain tuttuja täällä on. Okei. Se on, kun on hengannut täällä. Joo. Oota hetki, mä sanon kohta. Ollaan nyt viikko oltu parkissa tässä saunan kupeessa, frisbeegolfin kupeessa, niin kyllä tää niinku alkaa tutustua kaikkiin ihmisiin, niin alkaa jo moikkailla, että ai moro. Joo. On tosi kiva, että täällä on tämmönen niinku Suomi-yhteisö täällä Espanjassa. Paljonko tässä on asustelee porukkaa tässä? Mä en tiedä, miten tässä asustelee, mutta kun ne tulee tähän pelailemaan tätä frisbeegolfia, tai mun iska on pelannut sitä 10 vuotta, niin sitten tulee hengailtua tässä frisbeegolfin edustalla. Aivan. Mutta tuossa on kuitenkin joku sellainen mesta, että voi autossa nukkua ihan hyvin. Joo, siellä on semmoinen puskaparkki. Joo, me ollaan siellä useammalla autolla. Meillä on varmaan joku 9 autoa siellä. Okei. Joo. Siinäkin suomalaisia ja sitten on yksi saksalainen tällä hetkellä, niin meillä on hyvä porukka. Miten tuossa, kun te aina silloin kun vaihdatte paikkaa ja leiriä, niin onko koskaan iso menettekö fiiliksellä ihan, että vaikka katsottako etukäteen mistään niistä sovelluksista, se oli se Park4Night-sovellus varmaan hyvä. Joo, Park4Night ja sitten Googlella välillä kans katon sillä satelliittinäkymällä, zoomailen missä on vihreätä ja missä on semmosia päättyviä teitä ja sitten kavereilta kuulee, mutta Park4Night, se on tosi hyvä appi, kun siellä näkyy myös niitä arvosteluja, että onko siellä ollut joku varastettu jonkun auto tai muuta. Joo.
että onko sotkusta vai onko viihtyisää ja rauhallista, niin sen mukaan ollaan aika paljolti mennyt. Aivan. Mutta tämä mesta oli niinku aikaisemmalta reissulta just tuttu, Joo, niin tultiin tänne uudestaan. aivan. Eli ei tarvi hirveästi, että on aika helppo, ja kun oppii varmaan sitten sitä löytämäänkin Joo. niitä paikkoja vaistoamaan, missä... Joo. Tähän Aivan. asti on ollut tosi rauhallista. Ei ole kyllä itselle ainakaan käynyt mitään semmoista ikävää, että olisi pöllitty mitään autossa tai ollut Joo. mitään ilkivaltaa. Että kaikki yöt on ollut tosi rauhallisia ja mukavia. Ja muutenkin, kun meillä on myös kissa mukana, niin Okei. senkin takia pitää aina etsiä semmoinen niin kuin luontomesta. Niin on ollut tosi rauhallista, ei ole tarvinnut olla huolissaan. Aivan. Mites ne eri maissa sitten, kun sä päästät kissan niin kuin vapaaksi, kiipeileekö se puihin vai mitä se? No, meillä on vähän semmoinen rouva-kissa, niin se ei hirveän pitkälle tuosta autosta mene. Että se Joo. viihtyy ihan siinä auton vieressä oikeastaan ihan koko ajan. Kyllä se vähän siinä puskissa pyöriskelee, mutta ei se oikein hirveän pitkälle siitä pötki. Aivan. Miten sä sanoisit neuvoksi, jotka haaveilee tällaisesta tämän tapaisesta elämästä kuin sulle? Sulla nyt tällä hetkellä on tai ollut jo 2 vuotta, että kun sitä aloittelee, niin onko sulla mitään, niin haluatko sä varoittaa mistään tai rohkaissa tai mitä sulla tulisi mieleen semmoiselle, jotka on alkanut nyt miettiin? Kaikella on puolensa. Vanlife näyttää joskus somessa tosi siistiltä. Mä yritän näyttää enemmän ja enemmän niitä ei niin siistejä, paitsi että se on aina omasta asenteesta kanssa kiinni. Elämään kuuluu kolhuja myöskin, niin sit pitää ottaa ne silleen, että nämä kuuluu elämään, ne on osa elämää, eikä vaan poimia rusinoita pullasta, vaan sitten ottaa ne itteensä ja oppii niistä ja viisastuu ja vahvistuu. Että se on ihan sama millaista elämää elää. Oli se vanlife, oli se kartano, oli se telttaa tai luolaa, ihan sama missä sä asut. Niin se on kiinni vaan siitä, että miten sä itse kannat ittees, miten Aivan. sä handlaat ittees ja sun olemista ja olotilaa, niin se on kaikki siitä kiinni. Että jos oma olotila on kunnossa ja hanskassa, niin sitten kyllä on kaikki muukin. Joo, itsekin tiedän, kun on asustellut kanssa Joo. pakussa jonkun aikaa tai keikkabussissa. Et se on, että jos vastoinkäymisiä tulee, niin se ei välttämättä tosiaankaan johdu siitä, että sä oot siinä autossa, Ei. vaan No niitä tulee ihmiselle aina. Mutta niitä tulee. ihmiset monesti sitten ajattelee, että se on juuri sen hetkestä ei. elämäntilanteesta, mutta se ei ole näin. Se on ihan sama, mihin suuntaan sä juokset. Sä voit juosta sun ongelmia karkuun, aina tulee jostain uusia. Ei se nurmikko ole vihreämpää siellä toisella puolella, vaan sun pitää kastella se sun oma nurmikko. Joo. Nimenomaan näin. Jep. Kyllä. Niin, aurinko alkaa tulee hauskasti vähän tuosta melkein se alkaa noin nopeasti laskee. Mikähän niillä on oliko se 8 saakka tää sauna? Sehän tulee 7. Joo, 8 asti sauna. Okei. Pitäisikö mennä tonne löylyihin? Niin, joo. Tavutetaan itsellemme. Eli nyt tultiin tänne saunaosastolle sitten. Täällä ollaan Mias sauna. Check it out. Tuu poreilee, tuu saunaan. Espanjaan. Eli niin sä haluaisit kertoa vielä niistä Joo. ihmisistä, jotka... Parhaimpia asioita vanlifeissa, kun asuu pakussa. Sen lisäksi, että oma koti siirtyy, niin naapurit vaihtuu. Meillä nyt, mainitsin tuossa aikaisemmin, että meillä on nyt joku 9 autoa samassa parkissa. Ihan sattumalta törmättiin, tultiin tonne, kun oli ihan tyhjää ja sitten yhtäkkiä seuraavana aamuna siellä oli hirveä karavaanari-yhteisö ja sitten piti tietenkin vähän karttaa, että mitäs täällä on. Ja sitten yksitellen pikkuhiljaa on tutustunut tässä upeisiin ihmisiin. Siis, no, nyt meitä on ollut jostain syystä suomalaisia, varmaan johtuu tästä Fuengiroolasta, että siellä on niin paljon suomalaisia, mutta sitten on myös saksalaisia ja välillä tulee ihan niin kuin mistä päin vaan. Omilla autoilla ja menopeleillä ja retkiautoilla ja matkailuautoilla ja perävaunuilla ja vaikka mitä. Ja se on mun mielestä tosi kiva, että pääsee tutustumaan tälleen niin kuin erilaisiin tyyppeihin, jotka kuitenkin jakaa jollain tavalla samoja arvoja ja ajatuksia, koska jos ne kerta matkustaa autolla, niin kyllä siinä on pakko löytyä jotain niin kuin common ground, jotain yhteistä niiden ihmisten kanssa. Niin se vähän niin kuin Instat on semmoinen, on vähän niin kuin saman tien semmoinen perhefiilis, että no hei, tässä ollaan vähän niin kuin samassa jengissä, niin se on tosi kiva, että vaikka menee tuolla pitkin mantuja ja maita autolla, niin silti törmää ihmisiin, samankaltaisiin ihmisiin ja ei loppupeleissä ole niin yksin. Joo, mäkin olen huomannut esimerkiksi, kun moottoripyörällä matkustelet ja telttailet, niin kaikki prätkäihmiset on niin kuin veljiä keskenään. Ja se on varmaan tuossa, olen huomannut tuossa autohommassa kanssa.
Se on sama. Mitä ne yhteiset piirteet vois olla? Onko mitään hallitsevaa? Musta tuntuu, että semmoinen orastava hippeys. Okei, joo. Et se on niinku, että ollaan lähellä luontoa, ihaillaan aurinkoa, käydään meressä uimassa, pyöritään tuolla mudassa ja ihmetellään perhosia ja sitten ollaan niinku veljiä ja siskoja ja autetaan ja jeestaa toisia. Ja semmoinen niinku yhteinen niinku jakamisen kulttuuri ja semmoinen niinku, otetaan ja nautitaan tästä elämästä. Ja sitten yleensä ihmiset kans on jollain tapaa vähän niinku vapautunut siitä oravan pyörästä. Et sit osa tekee niinku nomadina, eli siis etänä töitä, niin se on yhdistävä tekijä kanssa, että tai sitten jollain säästöillä elää, tai no ratkaisuja on niin monta kuin on ihmisiäkin, mutta ehkä se on jotenkin semmoinen niinku elämän rentous, mutta ei semmoinen löysäily, vaan semmoinen, niinku, että elämä on hyvää. Semmoinen asenne. Ainakin musta tuntuu, että kaikki on semmoisia tosi aurinkoisia ihmisiä, mitä mä tapaan. Joo. Miten millaisella budjetilla voi niinku, jos ajattelee, että jos sä oot vaikka maksanut auton, niin jos et sä hirveästi aja kuukaudessa, niin miten sä näkisit Euroopassa? Siis ihan sama kuin mitä jossain, no ei nyt Helsingin keskustassa, siellä on niin kallista asua, mutta varmaan jossain, niin kuin, jos asuu jossain Vantaalla tai Kirkkonummella tai jossain, niin mä sanoisin, että kulut on ihan susta itsestä tietenkin kiinni, riippuu siitä mitä sä kulutat, mutta kyllä ne on alemmat kuin mun edellisen kämpän niin kuin vuokrakämppäkulut tällä hetkellä. Eikö siihen tulee kaasua, pitää ostaa autoon? Jos on kaasuhella, niin pitää kaasua ostaa, mutta sekin on se 20 ja se kestää ainakin 3 kuukautta. Joo. Niin ei sekään nyt niin iso kulu mun mielestä Aivan. ole. Ja tietenkin vakuutukset autoon ja... Vakuutukset pitää muutenkin olla ja auto... Teillä on Suomen kilvissä kuitenkin. Joo. Ja oletteko kirjoillakin Suomessa sitten vielä? Joo. Aivan. Ja mitäs muuta kulueriä siinä? Ei siinä varmaan kulueriä. Sitten on aina pitää varautua, pitää tonni pari vähintään tilillä, että jos auto... Jos autoon tulee jotain, on hyvä laittaa aina vähän sivuun, että jos nyt joku yllätys, kun autot on aina autoja. Aina on jotain, jotain pientä. Ei se ole koskaan valmis, niin kuin ei omakotitalokaan tai mikä rintamamiestalo. Niin se on hyvä, että on vähän sivussa. Okei. Ootko haaveillut rintamamiestalosta? En ole. Mutta joskus ehkä semmoinen pieni mökki jossain, missä on pieni kukkapelto vieressä, niin se voisi olla kiva. Okei. Mutta en tiedä vielä, en ole niin pitkällä vielä. Okei. Eikä se maakaan ei välttämättä ole vielä sitten selvillä, että missä maassa ei ole vielä päätetty. Katsotaan sitten. Ehkä tulee vastaan tässä, kun reissailee, niin saattaa tulla joku kiva paikka vastaan, mutta katsotaan. Joo, aivan. Se on hyvä mennä avoimin mieliin ja kaikki portit auki vaan. Kyllä. Asioita, mitä kaipaan Suomesta, niin on Fatserin suklaa, Karjalan piirakat ja munavoi. Oi vitsi kun sais. Ja sitten puusauna ja järvi. Joo, ne on se Suomi. Mut miten sä ootko menossa kesällä Suomeen? En tiedä. Kaikki auki. Okei. Kaikki auki. Joo, se on. Se varmaan alkaa ahdistaa, jos tekee tarkan päivämäärän ja suunnitelman. Niin, se riippuu vähän, millainen ihminen on. Niin. Joo. Mutta ei ole välttämätöntä tehdä teidän tilanteessa silleen sitä suunnitelmaa. Ei ole mikään pakko tehdä suunnitelmia, mutta aina on hyvä, että on jonkunlainen suunta kuitenkin elämässä. Terveisiä. Terveisiä kaikille Van Life-kavereille. Kyllä te tiedätte, ketä te ootte. Ja stay cool. Yes. Alright. Kiitos. Välikysymys. Katsoinko mä kameraan vai suhun vai vähän molempiin? Sä voit katsoa molempiin. Joo. Vamos! Alright.